Tervetuloa kaikille tähän Dormer Rametin online-tuotekoulutukseen ja osioon Poraus 1. Ja hyvää uutta vuotta ja uuden vuoden jatkoa kaikille, jotka on osallistunut tähän nyt. Tämä koulutus nauhoitetaan, niin tämä tulee sitten olemaan YouTubessa muutaman päivän jälkeen uudelleen katsottavissa, jos haluaa. Ja mun nimi on Pekka Laukkanen ja mä toimin myyntipäällikkönä täällä Suomessa ja mukana kanssa Kimmo Rauta ja tekninen myyjä Keski- ja Pohjois-Suomessa. Ja mennään tässä heti asiaan sitten. Turvallisuus on meille tärkeää ja varsinkin korona-aikoina niin huolehditaan turvallisuudesta siellä, missä ollaan. Webinaarin aikana, jos tulee kysymyksiä mieleen, niin niitä voi laittaa tänne chattiin sitten. Ja chatin saa auki, kun painaa tuosta puhekuplasta ja kakkoskohtaan kirjoittaa kysymyksen ja kolmosesta laittaa se eteenpäin, niin vastaillaan niihin sitten koulutuksen jälkeen. Ja silloin voi myös laittaa kysymyksiä suullisestikin sitten. Mä laitan pois äänet kaikilta, sitten mä aukaisen uudestaan siellä koulutuksen jälkeen. Noin, aloitan tästä porasta. Ensinnäkin, mikä on kierukkapora? Sehän on vanha työkalu, että sitä on ollut oikeastaan kautta aikojen poria erilaisissa muodoissa. Mutta tämä varsinainen nykyaikainen pora, mikä meillä on käytössä, niin sen on patentoinut Stephen Morse vuonna 1863 USAssa. Sen jälkeen se pora on suhtkot samannäköinen ollut, mutta niin on tullut paljon parannuksia tietenkin raaka-aineeseen ja pinnoitteisiin ja geometriaan. Et se on tehostunut erittäin paljon siitä alkuperäisestä lähtökohdasta. Ja pora on erittäin tärkeä työkalu. On arvioitu, että 40% kaikista konetunneista tapahtuu porauksen kautta ja sorvaukseen jyrsintään niin 25% molempia menee konetunneista. Ja kaikista lastuista, mitä syntyy koneistuksessa, niin 60% tehdään porilla. Tämä on erittäin monipuolinen hyödyllinen työkalu tai pora. Ja tässä nyt aletaan katsoa näitä erilaisia ominaisuuksia, mitä pitää ottaa huomioon, kun valitaan pora. Tässä on 7 kategoriaa, mitä nyt, tai 6, mitä käydään läpi. Tässä ensimmäisenä on poran tyyppi. Karkea jaettelu on, että niitä on ei-kääntöpalallisia poria. Sieltä löytyy sitten nämä kiinteät, perinteiset porat. Löytyy vaihdettavilla kruunuilla olevia, tuotettu kärki ja lappuporat. Toinen kategoria on sitten nämä kääntöpalaporat, missä on ne indeksoitavat teräpalat. Sitten mitä pitää huomioida on myös varren tyyppi. Miten se kiinnitetään, mihin se kiinnitetään. Niitä löytyy sitten niin lieriövartisena erilaisilla versioilla, missä lukitustaso tai lehti, porrasvarsi, kierre. Ja sitten niin yleensä isommissa porissa on sitä kartiovarsi. Kolmantena sitä poraussyvyys, mikä on yksi tärkeimmistä asioista porauksessa. Ne on aika pitkälle standardisoitu nuo pituudet. Niistä löytyy sitten niin erittäin lyhyet porat, pitkät, ja niistä löytyy sitten erilaisia versioita pitkistä porista. Tuolla on nousukulma, ja se liittyy sitten vähän materiaalivalintoihin, mitä porataan. Sitten löytyy loivanoususet, yleisnousulliset ja sitten jyrkkänoususet, nuo kierukat. Sitten löytyy myös näitä suorauraisia poria.
käytän läpi kans poran kärkeen. Sitten löytyy kans standardisoituja hiontoja tuolle kärjelle. Puhutaan siellä yleisporauksesta. Sitten löytyy sitten kartiovaippa, kevennetty hionta ja sitten nelipintahionta muun muassa. Sitten tietenkin jokaisella valmistajalla on käyttökohteen mukaisia hiontoja noille poran kärjelle. Sitten on mukana myös tämä poran profiili tai lasturan profiili. Sitten löytyy myös sitten erilaisia hiontoja. Kartiomain on erittäin yleinen. Sitten löytyy näitä paralleellisia. Sitten Dormerin oma patentoitu CTW, mikä on jatkuvasti ohut sydänosa. Vielä viimeisenä on muut porat, mitä nyt ei tässä koulutuksessa käy läpi, mutta siihen kuuluu sitten näitä mikroporia, reijän laajennukseen olevia työkaluja, keskiointiin ja upotukseen. Laitetaan tässä sitten katsoa vähän näitä poratyyppien eroja. Tässä nyt on muutamia poria näkyville. Tässä on taulukko, missä on reijän toleranssi ja syöttö millimetriä per kierros. Tämä on täältä ensimmäistä poraa täällä oikealla reunassa, mikä nyt on tämmöinen yleinen pikateräs tai sitten kovametallipora. Niin voi sanoa, että niiden taloudellinen käyttöalue on 12 milliin saakka. Et siitä ylöspäin, jos katsoo kovametalliporaa, niin siinä rupeaa hinta nousemaan sitä aika paljon, kun mennään isompiin halkasijoihin. Sitten kun voidaan katsoa sitä reijän toleranssia, mitä sillä voi poralla saavuttaa ja minkälaisia syöttejä voi tehdä, niin pikateräisessä kovametalliporissa yleinen tämmöinen käyttöalue on 0,4 milliin per kierros syöttöalue. Ja parhaimmilla kovametalli- ja pikateräisporilla niin päästään erittäin hyvään toleranssiin. Sillä päästään jopa parempaan mitä parisatkua halkasijassa. Sitten kun mennään isompiin halkasijoihin, niin sitten tulee nämä vaihtokärkiporat, missä on joko vaihdettava kruunu tai sitten tämmöinen juotettava kovametallipala, mikä on tuossa terässä. Ja siinä nyt käyttöalue voi sanoa, että on pyöreä sinne 30 milliin saakka. Siinä pikkusen toleranssi kärsii, ettei päästä enää niin hyvin toleransseihin, mitä on aikaisemmilla porilla. Varsinkin juotetuilla porilla, niin missä on vielä pikkusen huonompi toi toleranssi ja varsinkin toi syöttöalue ei ole enää niin tehokas. Vaihtokärkiporissa, niin niillä päästään pikkusen isompiinkin syöttöihin, mitä noilla pikaterässä ja kovantaliporilla. Sitten kun mennään vielä isompiin reikiin, niin tulee mukaan sitten nämä kääntöpalan porat ja lappuporat. Niillä sitten valmistajasta riippuen, niin päästään niiden 8-60 millin saakka reijän halkasijassa. Siinä sitten niin ei enää päästä niin hyvään toleransseihin, mitä noilla aikaisemmilla porilla. Siinä on plus miinus 0,5 satkua tai plus 0,2 milliä on se toleranssialue noille kääntöpalaporille. Jos pitää tarkempaa reikää saada, niin pitää tehdä joku lisäprosessi siinä sitten, niin saa sen paremman reijän toleranssin siinä. Sitten katsotaan tätä varsimallia. Se riippuu sitten, mitä konetta käytetään, minkälaista vartta voi porassa käyttää. Tässä nyt on muutamia yleisiä koneita esille. Siinä on ensinnäkin nämä käsiporakoneet, ylväsporakone, sitten näitä manuaalisia koneita ja sitten tällä viimeisenä on CNC-ohjattu työstökone. Ja tietenkin katsoo käsikäyttöporakonetta, niin siinähän tuo karan halkasia määrittelee, kuinka isoa poraa voi käyttää. Et yleensä se on 13 milliä se maksimi halkasia poran varressa. Silloin yleensä nämä lieriövartiset porat mitä voi käyttää siinä eri versioissa. Jos isompia reikiä tekee käsikäyttöporakoneella, niin voi käyttää näitä ohennettuja varsia. Siinä on
esimerkiksi meillä on puolen tuuman varsinaisissa ohennetuissa varsissa ja alkaisijat menee tuonne 30 millin saakka porantilassa. On näitä erilaisia hiontoja, kolmetason hionta, jossa on riski, että se rupeaa pyörähtämään se varsi siellä karassa, niin tämä sitten estää sen pyörähtämisen. Tästä näitä pikaliitos kuusikulmaisia varsia löytyy kanssa. Ja kun mennään isompiin reikiin ja sitten tehon tarve nousee, niin tarvitaan näitä isompia koneita. Manuaalikoneista monta kertaa käyttää näitä morsekartioporia, missä löytyy sitten 50 tai jopa 100 milliä noita halkaisijoita. Tietenkin samalla käytetään näitä lieriövarttisiakin poria niissä. Ja kun hypätään tänne tehokoneisiin, CNC-ohjattuihin työstökoneisiin, niin siellä on sitten, niin vaatii tarkemmat toleranssit noille reijille, kun porataan sarjoissa ja tarkkaa työtä tehdään, niin sieltä löytyy sitten nämä porrastetut kovametalliporat ja sitten näitä Veldon-kiinnitteisiä, puuporia ja Kutchenots-kiinnitteisiä kanssa. Sitten yksi tärkeimmistä asioista on tämä poran pituus, kuinka syvälle sillä pystyy porata. Nyt meni Pekalta ääni. Aha, kuuluuko nyt? Joo, kuuluu nyt. No niin, selvä. En tiedä, mitä tapahtui siinä. Tässä on muutamia eripituisia poria, mitkä on standardin mukaisia. Ja nämä kaikista lyhimmät porat on tietenkin sitten ihan tuommoisiin pelti- tai muihin tämmöisiin lyhyisiin reikiin, mataliin reikiin tarkoitettu. Yleispora on sitten 4x D, mikä on jo pitkälti käytössä vähän joka konepajassa. Kun mennään syvimpiin reikiin, niin löytyy näitä 6D ja 10x D poria. Tämä symboli 10x D tarkoittaa sitä, että niin tällä pystyy porata 10 kertaa poran halkaisia syvälle. Jos halkaisi on 10 milliä, niin tällä pystyy 100 milliä silloin porata. Tämä symboli tarkoittaa sitä, että se poraussyvyys on ilman välityhjennystä. Niin kuin huomaatte, niin tässä on vielä lastuura jäljellä, tuplastikki. Siinä on sitten se mahdollinen poraussyvyys välityhjennyksen kanssa. Mutta niin, aina pitää sitten poran loppuun jättää se turvapituus lastun poistumisen varmistamiseksi. Ja suositus on, että on 1,5 kertaa halkaisia, esimerkiksi 15 milliä 10 millin porassa. Tässä on esimerkki nyt, niin jos haluat poraa syvemmälle, mitä siinä tapahtuu silloin? Tässä on käytetty esimerkkinä tätä 4x D-pituista poraa, mikä on esimerkiksi tämä meidän A002 porassakin tämä pituus. Kun lähtee poraamaan ja pääsee täyteen halkaisia mittaan, niin siinä se momentin tarve pysyy 100% jonkun matkaa. Ja mitä syvemmälle mennään, niin sitä enemmän kitkaa syntyy, kun sitä lastua pitää työntää ulos sieltä reiästä. Tietyssä kohtaa sitten tulee se maksimi täyteen sitten, ja jos vielä jatkaa siitä eteenpäin, niin riski on, että se pora menee rikki silloin. Siinä vaiheessa tässä kohtaa 4x D-kohdassa niin pitää tässä välityhjennys, että saadaan ne lastut pois sieltä reiästä. Sen jälkeen voi jatkaa sitä porausta jonkun matkaa taas, kunnes tulee se momentti liian suureksi, niin pitää tässä välityhjennys
jos vielä on lastuura jäljellä, niin sitähän voi jatkaa sitten jonkun matkaa vielä ja tehdä niitä välityhjennyksiä. Tämä on hidas menetelmä, jos pitää niin kuin montakin reikää porata. Et siinä vaiheessa kannattaa sitten, jos tehdään useampia reikiä, niin siirtyä sitten niin tähän oikeaan porasyvyysmittaan. Kimmo jatkaakin tästä, ole hyvä. No niin, tervetuloa vaan minunkin puolesta tähän lastuavaan koulutukseen. Ja mä jatkan näillä nousukulma-asioilla. Eli mikä tällä nousukulman vaikutuksella on tähän leikkaavaan geometriaan. Meillähän on erityyppisiä näitä poria niin kuin nousumielessä, että on tämä yleistyyppi on tämä N, mikä on hyvin monissa porissa. Ihan tämä meidän perinteinen A100 esimerkiksi höyrypäistetty pora, niin siinä on tämä N-yleisnousu ja siinä on tuo nousukulma on 20-35 astetta tai tässä N-nousussa. Antti Satasessa on 28 astetta se nousukulma. Sitten vähän niin kuin raaka-aineiden mukaan vaatimukset kasvaa ja tuota tarvitaan vähän erilaisia nousuja. On tämmöinen tupla V, jyrkkä nousu. Se on sitten yli 35 astetta. Ja sitten on loivan noususia poria H, jotka on sitten alle 20 astetta. Sieltä nyt esimerkkinä voisi tässä vaiheessa mainita, että tuolla jyrkkä noususella ruostumattomia hapon kestäviä, loivan noususella sitten jotain tämmöisiä synteettisiä, esimerkiksi muoveja tai alumiineja voi porata. Se kaaviossa on vääntöjäykkyys ja nousukulma, että mitä tapahtuu tuolle vääntöjäykkyydelle, kun nousukulma kasvaa. Ja siinä lakipiste on siinä 28 asteen kohdalla, joka on sitten nimenomaan tuo N-yleisnousun nousukulma, 28 astetta. Se ei ole mikään sattuma, vaan se on vaan haluttu, että tuo yleisnousun pora on niin kuin mahdollisimman vääntöjäykkä, koska sitä käytetään niin kuin tämmöisiin yleistarkoituksiin. Sitten kun lähdetään jyrkempiin nousuihin vielä menemään, niin vääntöjäykkyys sitten alkaa taas heikkeneen. Sitten tuo poran kärki on se tärkein asia siinä porassa oikeastaan, että minkälainen se on ja minkälainen se geometria siinä kärjessä on. Ensinnäkin se rintakulma määräytyy sen nousukulman mukaan, että miten se siitä muodostuu. Ja toiseksi rinta- ja päästökulmat muuttuvat leikkaava särmän pituuden mukaan. Ja tuo poran kärki, tai oikeastaan tuo kärjen hionta ja se hionan laatu määrittelee työstövoimien tasapaino siinä. Poikkisärmän kulma ja tarkkuus vaikuttaa reijän asemointiin, kokoon ja suoruuteen. Ja sitten se poikkisärmähän siinä on semmoinen tavallaan ongelmallinen paikka siinä porassa, että kun se ei juurikaan leikkaa, vaan se vaan tunkeutuu, niin siinä on sitten aika suuret työstövoimat. Ja noista kaavioista me nyt nähdään, että kun tuolla puhutaan rintapinnasta ja päästöstä, tuossa näkyy tuo rintapinta on laitettu ja jos Pekka näyttää sieltä tuon, missä kohdassa pora on se päästöpinta tavallaan, niin suuremmalla halkasijalla ollaan, eli tuolla ulkokehällä ollaan, niin siellä tämä niin kuin rintapinta on suurimmillaan. Ja sitten kun lähdetään menemään tuonne poran keskiyä kohti, niin rintakulma koko ajan niin kuin pienenee ja saattaa mennä sitten ja meneekin ihan tuolla
kärjessä, niin se menee niin kuin negatiiviseksi, jolloin tavallaan se ei niin kuin enää leikkaa, että se on semmoista tunkeutumista sitten vaan siellä. Ja sitten tuo poranterän päästöpuoli, niin siellä on ihan sama homma, että tuolla ulkokehällä se päästö on niin kuin suuri, ja kun lähdetään sitten menee keskiyvä kohti, niin päästökulmakin sitten pienenee. Ja tuossa alemmassa kaaviossa näkyy noita voimien vaikutuksia, niin kuin tavallaan tämmöisiä voimavektoreitahan ne ihan oikeasti on, että tämmöisiä fysiikan ilmiöitähän nämä on kaikki, että tämmöinen niin kuin tasaisuus ja symmetrisyys on niin kuin tärkeää, että ne on saman mittaisia nämä pääsärmät ja yleensäkin niin kuin hionnassa, että se pora tulee tehtaalta jo niin kuin mahdollisimman tarkka ja tarkasti hiottu, että se sitten tekee sen kokoista reikää, kun on ajateltu, ja laadukasta reikää. Ja sitten tietysti myös huoltomielessä, että kun poria terotetaan, niin tavallaan pitäisi kiinnittää sitten tuohon laatuun kyllä huomioon, jos halutaan säilyttää niin kuin samantyyppisenä, samanlaisena tarkkana porana, niin sitten pitäisi pystyä tekemään mahdollisimman symmetrinen hionta. Yleisporien kärjistä näitä erilaisia kärkimuotoja on sitten vielä vähän niin kuin joka lähtöön, että tämä N on ihan tämmöinen yleinen, jota käytetään nyt näissä yleisporissa ihan sen vuoksi, että se on edullinen tehdä. Siihen ei tarvitse tehdä mitään erikoishiontoja, vaan se tulee tavallaan siinä prosessissa valmista poraa vauhdilla linjalta. Siinä tuo poikkisärmä, mistä tuossa aikaisemmin oli jo tuota juttua, niin se on suhteellisen pitkä. Sitten erilaisilla hionnoilla, tuommoinen kuin muoto A, sinne tuonne rintapintaan on tehty pieni hionta, varsinkin suuremmissa porissa, kartiovartisissa porissa ja tämmöisissä, niin kun sinne hiotaan tuommoinen ylimääräinen hiota, me saadaan tuo keskiö pienemmäksi, eli tuo poikkisärmä saadaan pienemmäksi. Ja tavallaan sitä, niin kuin sitä tunkeutumisvoimaa saadaan sillä lailla pienennettyä. Sitten muoto Bertha, sinne on tehty sitten koko rintapinnan matkalle on tehty tuommoinen niin kuin vielä voimakkaampi hionta, jolloin saadaan tuota poikkisärmää vielä pienemmäksi ja kevennettyä tuota kärkiosaa. Muoto C, siellä on tehty sitten tälle niin kuin toiselle puolelle, eli päästöpuolelle on tehty hionta. Meillä on se A002, se pinnotettu keltakärkinen pora, niin siinä on tämän tyyppinen kärki, että se on ensinnäkin se on ristiterotettu pora, ja sitten se on vielä tehty tämä muoto C-hionta tuonne, että se on tavallaan kevennetty myös sitä päästöpuolta sieltä, että se auttaa monessakin asiassa, lastoamisneste menee paljon paremmin sinne, ja sitten muutenkin saadaan kitkaa pienennettyä sillä konsti. No sitten on harvinaisempi muoto D, ei juurikaan ole käytössä, mutta tuommoisiakin on olemassa, lähinnä valurautaan. Siinä on tuo pääsärmä niin kuin hiottu sillä lailla, että siinä muuttuu tuo pääsärmän kulma. Ja sitten lisäksi on vielä kevennetty tuolta rintapinnasta jonkun verran. Se on erinomaisen hyvä hionta niin kuin tietyille valurautamalleille. Sitten muoto E, tämmöinen puuporan tyyppinen pora. Et siinä on tuommoinen pistemäinen piikkikärki, on myös vähän harvinaisempaa, mutta kun porataan jotain ohkaisia aineita, tai alumiineja tai komposiitti on yksi hyvä esimerkki, että kun se on semmoista säikeistä tai lasikuitu tai yleensäkin tämmöiset kuitulevytyyppiset, niin tämän tyyppisellä poralla saadaan hyvä jälki siihen reikään. Tässä on lastoamisnopeudesta vähän tarkempaa. Tuo lastoamisnopeushan on
oikeasti kehänopeus, että tuota, siinä se kehänopeus tietysti muuttuu, mitä lähemmäs sitä keskiyvää kohti mennään, että ihan poran keskiössähän se periaatteessa on nolla, kun se ei siinä juuri vauhtia aiheuta, eli se vaan tunkeutuu siellä, ja sitten kun lastoamisnopeudesta puhutaan, niin se on se uloin kehä sitten siellä, joka on sitten, kun näitä suosituksia käydään läpi. Tuossa keltaisella on tuommoinen lyhyt animaatio, vaan mitä tapahtuu, kun porataan, aloitetaan poraamista, niin siinä ei oikeastaan semmoista kunnollista lastoamista tapahdu, vaan siinä se syrjäyttää vain tuota raaka-ainetta, tuo kärkiosa, ja siinähän tietysti sitten muodostuu lämpöä. Seuraavassa kaaviossa näkee sitten tuon niin kuin lämpövaikutuksen lämpökameralla otettu siitä samasta kohteesta, että aiheuttaa niin kuin voimakkaasti tuommoista lämpöä, ja niin kuin tuota ongelmapaikkaahan kaikki poravalmistajat, niin myös me, niin pyritään niin kuin helpottaa ja puuttuun tuohon kohtaan, että saataisiin mahdollisimman kevyt lähtö aikaiseksi aina poraan. Poraan profiilista. Tuosta, että miten se itse profiili tehostaa sitä suorituskykyä. Mä oon nämä yleisporat yleensä tämmöisiä, että niissä on kartiomainen sydänosa, että se tuolla lähempänä kiinnityskohtaa, niin se pienenee jonkun verran tuo lastuura. Sillä lailla saadaan lisää lujuutta, ja sitten se vastustaa vääntöä ja nurjahdusta, kun poraa valmistetaan tuollaisella menetelmällä, että se on hieman kartiomainen tuo keskiö. Sitten negatiivinen asia tietysti siinä on se, että se jonkun verran pienentää lastuuran tilavuutta, varsinkin tuolla niin kuin ylempänä, että lastut poistuu vähän heikommin sieltä sitten, ja tämä kertaporaussyvyyttä se heikentää. Tuosta poikkisärmästä on hyvä kuva tuossa keskellä. Siinä on tuommoinen kuin 0,1 kertaa se työkalu halkaisija, niin sille pienelle osalle kohdistuu niin kuin 70% sitä työntövoimaa suuruudesta. Kun sitä lähdetään syöttää siihen raaka-aineeseen sitä poraa, niin se on aika pienelle alueelle tulee tosi kova kuormitus. Ja tuossa on nyt, kun näitä on näitä kehitystyötä tehty noiden poran kärkien osalta, niin meillä on se A002 ristiterotettu pora, ja sitten verrataan sitä ihan tämmöiseen perinteiseen N-tyypin A100 poraan, niin on saatu 30% pienemmäksi se voima, mikä kohdistuu siihen poikkisärmään. Sitten on tuota, noista profiileista tuossa oikealla on, siinä on kartiomainen tämä ihan perusporan profiili. Tuossa näkee, miten se pikkusen kasvaa tuo halkaisija tuolla kiinnityskohtaan myöten. Ja sitten on tämmöinen paralleeli. Meillähän ne PFX-porat, varmasti teille monille jo tuttuja, niin se on tämmöinen syväreijän muoto valmiiksi koko matkalta, että se poikkileikkaus on hyvin, hyvin pieni, että jos tuosta katkaistaan tuo pora jollain, niin verrataan sitä vaikka tuommoiseen N-tyyppiin, niin se on tosi pieni se poikkileikkaus siinä. Lastuurat on todella tilaavat, ja sinne porattavaan kohteeseen pääsee hyvin leikkuun esten menemään, ja sitten taas lastut pääsee poistumaan sieltä hyvin. Ja sitten tämä oikeastaan tämä uusimpia innovaatioita, mitä Pekkakin tuossa jo mainitti, eli CTV-hionta on tehty. Siinä on kuvakin alhaalla siitä. Ideana on semmoinen, että koko lastuuran matkalle on hiottu tämmöinen niin kuin tavallaan toinen ura, ja sillä lailla on saatu jatkuvasti ohut se sydänosa, eli tavallaan jatkuvaa kärki, tämmöinen ohut kärki on saatu siinä aikaiseksi, että vaikka tuota poraa terotetaankin sitten,
jatkossa niin kuin nyt yleensä poria teroitetaan ja varsinkin vähän näitä arvokkaampia poria teroitetaan, niin sillä säilyy koko ajan tämä niin kuin tämmöinen ohut sydänosa ja tuota se kärjen ohut kärki on sitten niin kuin tavallaan siinä profiilissa. No niin, tässä oli nyt ensimmäinen osio, että aika lailla ollaan aikataulussa, että niin.